Katsokaa tätä seinähullua miestä, joka puhuu kameralle, jonka mikrofoni ei ole kytketty päälle. Minuuttia kuvasin tossa ja tajusin, että mikrofonihan ei ollut päällä. Mulla on tänä vuonna joku hirveä kirous näiden säiden kanssa. Siis nythän on aivan mahtava keli. Lukuun ottamatta sitä pikkuseikkaa, että täällä tuulee. Mä tossa demonstroinkin jo sitä. Mä oon tässä näin, niin tässä on puuskissa vähintään 7 metriä sekunnissa, voi olla enemmänkin. Piti olla joku 3-4 metriä sekunnissa. Ei. Jos mä seison tässä näin, kun tulee puuska, niin mä lähden liukuun tonne taaksepäin. Tänään ollaan jälleen kerran etsimässä suurta ahventa. Tiedän tästä spotin, josta on 200-300 grammasta jo noussutkin. Ja mulla on oikeesti sellaiset fiilikset, että täällä saatetaan vaikka rikkoa niitä enkkoja. Ja tänä vuonna mulla onkin tähtäimessä semmoset missiot, että koitetaan saada ennätyskaloja. Niitä ei ole tullut rikottua monen herran aikaan, koska mä oon kalastanut samoilla vesillä, samoilla järvillä aina vaan vuodesta toiseen. Ja niiltä vesiltä mä oon jo saanut ikään kuin ne maksimit, mitä niiltä voi saada. Et se vaatii hirveästi tuuria, että saa sieltä isompia. Mulla oli 2 kärpäsen toukkapurkkia. 2, kuulit oikein. Mä muistan vaan sen, että mulla oli toinen niistä mun käsissä. Sitten menin kairailemaan tuohon selän taakse reikiä, palasin tähän, haeskelin taskua, missä se toinen on. Ei näy missään. Sitten mä zoomailen ympärille, ei näy missään, ei oo pudonnut tonne reppuun. Ei näy yhtään missään. Ja mun teoria on se, että se on kadonnut tyhjyyteen. Mä demonstroin teille. Kato, otetaan täältä tämmönen linssin suojus. Pistetään se tähän jäälle. No ei se nyt toimikaan, kuten se piti toimia. Äsken se toimi. No kato. Se lähtee meneen. Tää nyt on huono ehkä, kun tää ei oo saman mallinen kuin toukkapurkki, mutta musta tuntuu, että se putosi mulla tähän jäälle. Sitten se vaan lähti menee. Se on vaan kadonnut tyhjyyteen. Mä kävin katteleen tuolla, mutta ei sitä näy. Se on vaan liukunut jonnekin. Huitsin Nevada. Rest in peace, toukkapurkki. In memoriam. Jotain tapahtui. Mä näin luotaimessa vaan kalan, joka saapui. Mä nostin muutamia särkiä tuossa edellisiltä reijiltä. Ja tästä tosiaan sitten tulin tähän näin ja sain tossa särjejä. Sitten oli hetki hiljaista. Sitten luotaimessa näkyi, että kala nousi siihen äkkiä. Tuli hyvä tärppi. Tuntui silleen jämäkältä, hyvät kalalta. Ja naps, siima poikki. Eli semmoista. Mä en tiedä nyt sitten, että oliko kyseessä hauki vai kenties esimerkiksi ahve, joka vaan oli vähän rotevampi. Et mulla oli suht ohut siima kuitenkin tossa morrisetissä, mutta joo, ei voi mitään. Sinne meni. Hyvä morri oli. Ei ole vielä toistaiseksi muuta tosiaan löytynyt kuin särkeä, että olisiko tossa joku 5 vai 6 kappaletta. Täkyy kaloiksi jälleen kerran. Keräilen noita. Kyllä tuossa kalaa vieläkin näyttäisi oleva. Katsotaan nouseeko sieltä mitään. Nyt on. Se olisikin hyvä, jos tällä särjellä olisi ollut se mun mormyska tuossa huulessa. Että se olikin tämä, joka sen vei. Mun gorillapodi alkaa oikeesti olla entinen tällaisissa hommissa. Että se ei enää vaan pysy. Noin nivelet on löystynyt nyt tosi eksponentiaalista vauhtia. Toi on lähes 5 vuotta vanhaa, että ihan silleen hintansa väärtis on ollut, että mä en todellakaan ole mikään GoPro-vihaaja. Mutta täytyy kyllä keksiä joku uusi ratkaisu sen sijalle, että mä en välttämättä tuu seuraavaksi kyllä samanlaista hommaamaan. Se on kuitenkin jossain määrin epäluotettava. Että mahdollisesti joku semmonen mini kolmijalka, tai en tiedä mini, mutta semmonen pieni kolmijalka,
Jos sen saisi nostettua johonkin tälle korkeudelle edes, niin se olisi hyvä. Mutta kevyt ennen kaikkea ja semmonen helposti näppärästi taittuva. Ja jos siinä olisi jonkunnäköinen video taikka kuulapää, niin se riittäisi mulle. Ja edullinen pitää tietysti olla. Kirjoita alle kommenttia, mitä mieltä oot semmosesta, että jos tänä vuonna vihdoin pidettäisiin semmonen tavallaan semmonen kalareissujuttu, että mä voisin ilmoittaa etukäteen, että missä se on. Eli ilmoittaisin paikan, kellonajan, ajankohdan. Ja sit sinne saisitte te tulla kalastamaan myöskin. Olisiko tää aivan vammainen idea vai voisiko se olla kenties toteutettavissa? Olisiko halukkaita, jotka haluaisi lähteä tällaiseen mukaan? Ja sit siitä voisi tietysti tehdä videon, tai totta kai tehtäisiin video sillä tavalla, että he, jotka eivät päässeet paikalle, niin voivat sitten fiilistellä sitä kotisohvilta. Tämähän on semmoinen juttu, minkä mä muistaakseni heitin ekan kerran jo monta vuotta sitten, mutta sitten mä ajattelin, että tai en mä koskaan lähtenyt toteuttaa sitä, koska mä en ole uskonut, että sinne tulisi ketään. No tänä vuonnahan se voisi vaikka periaatteessa olla mahdollista. Yksi potentiaalinen paikka tai toistaiseksi ainoa paikka, mitä mä itse oon keksinyt, missä se voisi olla hyvin toteutettavissa, on toi Helsingin vanhan kaupungin Kosken suvanto. Et se todennäköisesti toukokuussa. Et se on semmoinen helposti lähestyttävissä oleva paikka. Siinä on iso parkkis. Nyt siellä on taas kalaa. Iso parkkis ja siinä voi kävelysillan toisella puolella, Lahden puolella, siinä voi onki ilman lupaa. Sitten suvantoluvalla voi suvantoluvalla voi mun mielestä itse asiassa myöskin kai onkia siinä suvannossa. Mä en tosta 100 varmaan, mutta kuitenkin siinä voi sitten heittokalastaa ja toukokuussa siitä tulee haukea ja kuhaa. Ja sitten siinä on se koski, joka mun mielestä myöskin on silloin auki, että siinä voi sitten päivästä riippuen joko perhokalastaa tai sitten virveli kalastaa. Niin oisko se mitään? Oisko se hauska? Laita alle kommenttia, miltä tämmönen kuulostaisi. Tulisitko paikalle ja silleen. En mä lähde sitä toteuttaa, jos ei sinne sit oikeasti tuu porukkaa. Sit tulee semmonen niin kuin, en mä tiedä, fiasko. Et mä oon yksin siellä, sit mä teen videoa, missä ne kaikki on. Tänne piti tulla 37 tyyppiä, täällä ei oo ketään. Joku nauraa jossain puskassa ja tälleen näin. Ja sehän on silleen hyvä, että sinne pääsee myöskin sitten, vaikka ei tulisi kalastaa, niin sinnehän voi hyvin tulla kätevästi. Mutta joo, mä tiedän varmaan tulee sanomista siitä, että miksi aina Helsingissä, mutta valtaosa munkin kanavan katsojista kuitenkin on pääkaupunkiseudulta, tai jos ei pääkaupunkiseudulta, niin Etelä-Suomesta. Että en mä näe, että siinä olisi mitään järkeä, että mä lähden jonnekin, en mä tiedä, jonnekin Länsi-Suomeen tai jonnekin Keski-Suomeen. Täällä se pidetään, joku Mouhijärvi. Tule Mouhijärvelle. Eihän sinne tule yhtään kukaan. Mä kyllästyin irrottelemaan särkiä sieltä morrin päästä, niin koitetaan tämmöstä pikkusta tasapainoa seuraavaksi. Karvapyrstötasuri. Jospa tähän hanakammin ottaisi sit pelkät ahvenet. Saa nähdä. Löytyi vihdoin se karikko, se on tossa itse asiassa tuolla. En tiedä näkyykö kameraan. Tässä on muuten jotain pientä ongelmaa ollut tän automaattitarkennuksen kanssa viime viikkoina. Et mä en tiedä mikä siinä on, että onko se rikki vai muuten vaan sekaisin kuin käkikello. Mutta mä kailailin tähän muutaman reijän ja mennään kohti tuota karikkoa. Kokeillaan vaikka ihan sen karikon toiselta puoleltakin, jos mä vielä jaksan vaan. Aurinko nyt ainakin onneksi vielä on tuolla noin lämmittämässä, että ilman sitä täällä ei kyllä tarkennissa olla. Se on jotenkin, mä mieluummin oikeesti ottaisin vaikka muutaman pakkasasteen lisää, kunhan tää tuuli vaan saatais hittoon tästä. Mä en oikeesti ollenkaan jaksa tätä tuulta. Tää tekee tästä niin inhottavaa ja vaikea, mutta en valita sen enempää. Jatketaan tuolla tasurilla. Mä jallittelin pitkään siinä edellisellä reijällä jotain kalaa. Sen kanssa se aina kävi kattoo sitä ja kerran kävi kopaseen, mutta ei tullut. Et todennäköisesti oli särki. Mutta katsotaan, jos löydettäisiin joku kova ahvenparvi, se olisi aivan mahtavaa tässä kohtaa. Kruunaisi tämän päivän täydellisesti. Keksin tämmösen ihan täysin uuden tyylin kairata. Saa käyttää.
oikeasti paljon kätevämpää tällä tavalla kuin normaalisti näin. Tästä näin hirveä tonne etukena. Menee vaan kunnon kyykkyasentoon. Homma toimii. Oi, mä tulin tähän aivan mahtava. Mä tulin tähän karikon kupeeseen ja ette arvaa mitä mä sain tällä tasurilla. Mä laskin pilkin, niin välittömästi joku kiinnostui siellä ja se itse asiassa näytti, että siinä olisi ollut isompaakin kalaa, koska tää luotain välillä luuli, että siinä on pohja. Mutta sitten mä jallitin, se aina vaan tuli ylös ja kuha! Saatiin kauden ensimmäinen kuha. Ei oo hirveän iso, kuten ei ollut se edellinenkään pilkkikuha, mikä videolle saatiin joskus, oliko se nyt viime talvena vai toissa talvena. Mutta hei, kuha se on, aivan mahtavaa. Jatketaan. Tää oikeesti, nyt tää alkaa toimia tää homma. Ihan loistavaa. Tosi pieni. Täällä on onneksi lämmin, niin se nyt ei tässä hirveästi kärsii. Hienosti tosta neukapielestä kiinni, mutta ihan mahtava 5/5. Yes! Ihan mahtavaa. Ensimmäinen pilkkikuha pitkään aikaa. Mutta siinä oli ihan varmasti isompikin, koska toi ei ollut ollenkaan niin iso. Toi oli isoin kaiku tai semmonen signaali, minkä mä oon nähnyt oikeasti mistään kalasta, mitä se kala ennen tota antoi. Eli tässä saattaa oikeasti olla. Pitäisköhän piruuttaa laittaa jopa hitsi vielä. Pitäisikö koittaa isompaa tasuria? Mä alan pikkuhiljaa pakkaille kamoja ja lähtee kohti rantaa. Suuntanani koti ja pihvit. Ai, vatsassa nälkä jo kurnii. Oho, mikäs se sieltä vähän kurkistelee? Ai. Jos haluat itsellesikin tällaisia Ebin kalastuspaitoja, niin tiedät varmasti mistä sellaisia saa. Mä aina kun tuolla kaupungilla kuljen, mä vähän vastaan tulee ihminen, mä vähän vilautan tälleen näin, niin aina tulee kuule reaktioita. Kyllä ne näyttäisi toimivan. Ei kai mulla muuta, kiitoksia kattelemisesta. Pistä kanavaa jakoon ja video jakoon ja kanavaa tilaukseen, niin mun piti sanoa. Kommenttia saa vapaasti kirjoittaa ja peukkua laittaa. Nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjesta. Mä en tiedä miksi mä kävelen tähän suuntaan. Miksi mä kävelen tohon suuntaan, kun mun kamat on tuolla. Morjesta. Mä oon ihan sekaisin. Päästäkää mut kotiin. Haluan vain kotiin. Setämies pakotti mut tekemään pilkkivideoa.